Tässä kurssin kuudennessa osassa tarkastellaan sitten talouskasvua, mutta myöskin varallisuuseroja ja kestävää kehitystä hieman pidemmällä aikavälillä. Ja aloitetaan ihan tästä aiheesta pitkän aikavälin talouskasvu. Ja me tullaan käsittelemään aiheita, jotka liittyy erityisesti tuohon lukuun 16 tuossa Koren kirjassa, mutta mä palaan myöskin kysymyksiin, joita tuossa ykkös- ja kakkosluvuissa tarkastellaan, joita ei vielä tällä kurssilla tullut puheeksi. Ja sitten mä otan myöskin semmoisia asioita, jotka ei nyt tarkalleen ottaen kuulu tuohon tenttialueeseen, mutta myöskin on hyödyllisiä tämän aiheen ymmärtämisen kannalta. No palataan ihan tuonne kirjan johdantolukuun, jossa esitettiin tämmöinen tavallaan ihan motivaationa tämmöinen historian lätkämaila. Ja tämä on oikeastaan nyt ihan hyvä tässä vaiheessa kurssia ottaa uudestaan käsittelyyn, tai oikeastaan me ei vielä tästä olla puhuttukaan, mutta kirjassa tämä tuli tavallaan alkuosassa, koska nyt tämä tietenkin tämä bruttokansantuotte ja mitä se oikein mittaa ja mitä BKT asukasta kohdin oikein tarkoittaa, niin on käyty jo paremmin läpi. Eli tässä on nyt otettu sitten kuviossa oikein tämmöinen 1000 vuoden perspektiivi ja arkatsottu, tässä löytyy 6 eri maata, jossa Suomikin on täällä mukana, että miten tämä tämmöinen BKT:llä mitattu talouskasvu on kehittynyt tässä pitkällä aikavälillä, ja nähdään, että tässä ihan viime aikoina, niin kuin pitkässä tarkastelussa, ihan tässä viimeisen 100 vuoden aikana on otettu aivan huima harppaus monissa maissa. Täällä näkyy myöskin ihan noin kehittyvissä talouksissa, kuten Kiina ja Intia on tuolla otettu mukaan, että miten sielläkin sit ihan tässä vasta viime vuosikymmeninä on sitten talouskasvu lähtenyt aivan niin kuin hyvin jyrkkään eksponentiaaliseen nousuun. No sen takia, koska tämä tämmöinen viimeaikainen kehitys on ollut niin rajua ja tämmöinen tosiaan eksponentiaalista kasvua, niin voi olla tätä samaa kuviota hyödyllistä tarkastella logaritmisella asteikolla, ja se onkin tässä kuviossa esitetty. Eli tämä on se ihan sama kuvio, mutta nyt tätä BKT-asukasta kohden on mitattukin logaritmisella asteikolla. Eli huomatkaa tuossa pystyasteikolla nyt aina toi BKT per capita kasvaa aina kaksinkertaistuu, kun mennään yksi tuommoinen vaakasuora harmaa viiva, eli tuolta esimerkiksi 500 000 tuhannesta 2000 ja näin poispäin. No, tämä tämmöinen logaritminen asteikko auttaa havainnollistamaan sit paremmin tätä eri maiden eroja. Ja huomatkaa nyt tuossa noin ensimmäiset tuolta lähtien tuolta 1000-luvulta ja tuo koko keskiaika, niin tietenkään silloin ei ollut vielä tämmöisiä kansantalouden tilinpidon standardeja, jolloin noin tuommoiset arviot, mitä se BKT asukasta kohden silloin on ollut, niin perustuu tuommoisiin historiallisiin lähteisiin, mutta eivät tietenkään missään tapauksessa ole yhtä luotettavia kuin mitä tässä viimeisten 60-70 vuoden aikana voidaan havaita. Eli tuossa kuviossa näkyy myös tuommoinen paljon syheröisempi kuvio alkaa siinä vaiheessa, kun saadaan hieman luotettavampaa dataa, mutta tosiaan tuolta 1600-1700-luvulta ei vielä tietenkään silloinkaan ollut semmoisia nykystandardeilla mitattua BKT:tä. Eli tietenkin tuolla myöskin tuolla keskiajalla ja muuten varmastikin on ollut tuommoisia erilaisia, esimerkiksi erilaisten tautiepidemiaan, kuten mustasurma tai vastaavat, on tapahtunut myöskin tuommoisia BKT-vaihtelua, mutta sieltä ei ole semmoisia niin luotettavia mittauksia, ja siitä johtuu nämä tämmöiset kohtalaisen vaakasuorat arviot. No, tässä on moniakin tavallaan mielenkiintoisia kehityskulkuja, jotka niin kuin heijastuvat nykypäivääkin. Jos lähdetään ihan tuolta 1000-luvulta liikkeelle, niin tuossa
1000-luvun alkupuolella toi tuommoinen violettikäyrä, joka kuvaa Kiinaa. Kiina oli siellä vaiheessa maailman vaurain talous, mutta sitten nähdään toi violetti viiva laskee ja laskee, eli Kiina on ollut suhteellisesti hyvinkin vahvasti taantunut sieltä 1000-luvulla, kunnes sitten tulee tuommoinen hyvin jyrkkä nousu tuossa aivan niin kuin viime vuosikymmeninä. No sitten jos katsotaan näitä muita tämmöisiä, mistä löytyy vanhempaa aineistoa, niin vihreä käyrä kuvaa Italiaa. Ja olin tuossa aikaisemmin, kun puhuttiin BKT:stä ja sitten myöskin varallisuudesta, niin huomautin, että Italiassa ja Espanjassa ja monissa Välimeren maissa on tämmöistä vaurautta kertynyt jo vuosisatojen ajan, ja se näkyy myöskin tässä Italian BKT:ssä, joka tuo keskiajalla oli paljon korkeampi kuin mitä noissa muissa vertailussa mukana olleissa maissa. Mutta sitten havaitaan, tuo sininen käyrä lähtee tuolla sitten nousemaan, ja se on Iso-Britannia. Ja Britanniassa tietenkin tuo teollinen vallankumous sai alkunsa, ja huomataan, että tuolta 1700-luvulta lähtien jo Britannia on Britanniassa alkoi tämmöinen hyvin voimakas talouskasvu. Ja siellä myöskin nuo tilastot osoittaa tuommoisia erilaista suhdannevaihtelua, tuommoista käyrästä tulee tuommoinen syherämpi. No se johtuu tosiaan tästä mittaustarkkuudesta. No sitten täällä on tämmöisiä kaksi tämmöistä oranssia, punaista tai oranssia käyrää. Toi pidempi, joka menee tuonne 1000-luvulle saakka, uskoisin, että se on Japani, vaikka tosiaan Suomi ja Japanin käyrä on hyvin vaikea erottaa, mutta toi vähän vaaleampi oranssi näyttäisi olevan Japani, joka ulottuu aina tuonne 1000-luvulle saakka. Mutta sitten tosiaan, kun mennään tähän, että milloin tämä teollinen vallankumous sitten alkoi vaikuttaa, se osuu tuossa Suomessa ja Japanissa hyvin samoihin aikoihin. No Suomi lähti liikkeelle hieman korkeammalta tasolta, mutta Japani saavutti kyllä Suomen tason aika nopeasti, ja sitten tuossa 1900-luvulla Suomi ja Japani kehittyy hyvinkin samaa tahtia, ja tosiaan huomataan, että täältä sitten Suomi ja Japani ja Italia otti tuon Iso-Britannian tulotason jo kiinni tuolla 1900-luvun loppupuolella, kun taas sitten Kiina ja Intia, jotka pääsi tähän teollistumisen vauhtiin vasta ihan viime vuosikymmeninä, ne ovat alkaneet sit ottaa tässä viime aikoina sit näitä käyriä kiinni hyvinkin voimakkaasti. No, tässä on oikeastaan tämä talouskasvun iso kuva, jos puhutaan tämmöisellä 1000 vuoden aikajänteellä. Mutta sitten mä jo oikeastaan viime viikolla otin esille tämän Suomen ja muidenkin länsimaiden talouskasvun hiipumisen tuossa finanssikriisin jälkeen, eli puhutaan tästä stagnaatiosta. Eli tässä ei ole enää kysymys tämmöisestä pienestä suhdannekuoppasta, vaan ollaan oltu jo noin 15 vuoden ajan Suomessa suunnilleen samalla BKT per capita -tasolla. Ja tosiaankin tämä aiheuttaa hyvinkin paljon huolta, että oliko tämä kasvu nyt sitten tässä, että onko nyt niin kuin sitten saavutettu sellainen taso, mistä ei enää päästä sitten ollenkaan ylöspäin, vai onko tämä sitten seuraava kasvupyrähdys nyt sitten ihan tässä jossakin nurkan takana. Ja tämä tietenkin vaikuttaa hyvinkin paljon semmoiseen, kuinka optimistista tai pessimistisiä meidän pitäisi olla tulevaisuuden suhteen. No, on moniakin syitä, että mitkä voi aiheuttaa pessimismiä. Että esimerkiksi meillä on ilmastonmuutos ja sen aiheuttamat ongelmat tässä todennäköisesti lisääntyvät tulevaisuudessa. Ja sitten tietenkin myöskin ilmastonmuutoksen torjuminen vaatii hyvin paljon taloudellisia ponnistuksia. No, sitten meillä on tässä tosiaan tämä Venäjän hyökkäyssota Ukrainassa ja hyvinkin tämmöinen suuri siitä johtuva epävarmuus, varsinkin lähitulevaisuuteen. Ja tietenkin tämä sota on myöskin sitten vienyt Euroopan energiakriisiin.
No tietenkin tämä Venäjältä tuotu fossiilienergia on varmasti muutenkin tarpeellista korvata uusiutuvammilla energialähteillä, ja sille vaan tavallaan tulee nyt kovempi kiire tässä nykytilanteessa. Mutta selkeästi tämmöinen niin kun usko tulevaisuuteen on tässä viime vuosikymmenenä hiipunut, ja aina ennen tavallaan ajateltiin, että seuraavat sukupolvet tulee olemaan rikkaampia ja vauraampia kuin mitä edeltäjät, mutta tosiaan tämä viimeisen 15 vuoden talouskasvun pysähtyminen herättää paljon epävarmuutta, että onko tosiaan seuraavat sukupolvet meitä rikkaampia vai ei. Ja nyt tietenkin sitten tämä tämmöinen stagnaatio nyt myöskin heijastuu siihen, että kuinka paljon uskalletaan investoida sitten tulevaan kasvuun. Ja tämä koskee tietysti yksityisiä yrityksiä ja kotitalouksia, mutta tietenkin myöskin valtiota, että kuinka paljon valtio uskaltaa investoida, kuinka paljon valtio uskaltaa tässä tilanteessa ottaa velkaa, jos tämä talouskasvu ei sitten enää tästä nousekaan, tai jos vielä pahimmillaan BKT per capita lähtee laskuun tästä. Eli silloin tietenkin tämmöiset kysymykset ovat hyvin, hyvin tärkeitä. Ja tiedetään, kun äsken vertasin Japanin kokemukseen, niin Japanissahan tämmöinen talouskasvu pysähtyi jo 1990-luvulla. Japanin kokemuksista tiedetään myöskin, että tämmöinen stagnaatio voi kestää hyvinkin pitkään. Joten tietysti olisi tärkeää sitten pohtia lääkkeitä, että miten tästä stagnaatiosta voitaisiin päästä taas kasvu-uralle. Ja tätä tulee nyt sitten tuossa seuraavassa videossa hieman pohtimaan, että miten sitten työn tuottavuus voitaisiin saada kasvuun, mikä on pääoman rooli ja teknisen kehityksen rooli tässä tilanteessa. Palataan siihen seuraavalla videolla.